Tervetuloa Turun helluntaiseurokunnan ikkunoita armoon lähetyksen pariin. Tänään avaamme ikkunan numero 77. Luen Matteuksen evankeliumin kuudennesta luvusta jakeen 13. Äläkä saatan meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. On normaalia kohdata kiusauksia. Jopa Jeesus kohtasi niitä, ne tulevat elämäämme monikaistaista moottoritietä. Oma turmeltunut luontomme, toiset ihmiset, olosuhteet ja paholainen ajavat tien eri kaistoilla. Emme voi estää kiusauksia tulemasta. Emme voi estää pahan palavia nuolia lentämästä. Kuitenkin voimme nousta kiusauksia vastaan. Voimme rukoilla jo etukäteen että kun kiusaukset tulevat, emme joutuisi niiden valtaan ja niiden voittamiksi. Voimme turvautua Jumalaan, joka ei kiusaa ketään. Voimme Jeesuksen lailla käyttää aseenamme Jumalan sanaa. Silloin saamme avuksemme hänet, joka päästää pahasta, katkaisee kahleet ja irroittaa siteet. On armoa, että kiusausten tullessa heikko ihminen saa heittäytyä Jumalan syliin. Rukoilemme. Isämme rukoilemme, että älä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Kiitos siitä, että sinä itse et koskaan kiusaa ketään. Sinä näet, jos nyt olemme jonkun kiusauksen keskellä, Kiitos siitä että sinä olet valmistanut meille myös pääsyn siitä pois. Kiitos siitä että annat meille kallioksi pohjallemme jalkojemme alle sinun pyhän sanasi. Kiitos siitä että sinä viet meitä eteenpäin. Kiitos siitä että sinä Jeesus olet voittanut pahan vallan Golgatan keskimmäisellä ristillä. Asettanut paholaisen julkisen häpeän alaiseksi. Kiitos sinulle siitä. Amen.